HAMKissa on käynnistynyt vuoden 2021 alusta LearnWell-pedagoginen kehittämisohjelma. Siihen sisältyy opetuksen, oppimisen ja hyvinvoinnin tutkimusta, HAMKin opettajille suunnattua pedagogista koulutusta sekä HAMKin opiskelijoille toteutettava oppimiskokemuskysely. Kyselyyn tulee vastaamaan kaikki HAMKin opiskelijat kolmesti opintojensa aikana. Tänä keväänä kysely toteutettiin ensimmäistä kertaa kaikille HAMKin ensimmäisen vuoden opiskelijoille. Tänä keväänä kysely käytännössä toteutettiin sillä tavalla, että ensin otettiin yhteyttä koulutuspäälliköihin, opettajiin ja sitä kautta saatiin yhteys tietyn moduulin opiskelijoihin. Opiskelijat vastasi kyselyyn todella hyvin ottaen huomioon, että tämä on täysin vapaaehtoinen kysely ja vastauksia saatiin yli 700 eli yli puolet ensimmäisen vuoden opiskelijoista vastasi kyselyyn. Julia on nyt analysoinut aineistoa ja meillä on alustavia tuloksia. Mitä sä, Julia, voisit kertoa näistä alustavista tuloksista? No, alustavien tulosten perusteella voidaan sanoa ainakin se, että opiskelijoilla on HAMKissa niin kuin opiskelijakohtaisia eroja heidän opiskelutaidoissaan. Tämä ei ole mitenkään yllättävä tulos ja niitä opiskelutaitoja voidaan myös kehittää ja se on tavallaan sen opintojen tavoite, että näitä taitoja kehitetään sen tutkinnon suorittamisen aikana. Opiskelijoiden oppimisympäristökokemuksissa löytyi aika paljon vaihtelua, erityisesti sitten tämän opetuksen linjakkuuden ja tämän vertaistuen osalta. Eli nämä on sellaisia asioita, joihin ainakin tulisi kiinnittää huomiota sitten, kun pohditaan sitä opetuksen kehittämistä HAMKissa tulevaisuudessa. Näiden lisäksi tämä opiskelijoiden opiskeluun liittyvä hyvinvointi on todella huolestuttavalla tolalla. Tulokset eivät ole mitenkään yllättäviä ottaen huomioon kaikki kansalliset tutkimukset ja selvitykset, joita korkeakouluopiskelijoista on tehty sekä ennen koronaa että nyt koronan aikana, mutta kun ne omin silmin näkee, niin tilanne on kyllä tämän opiskeluhyvinvoinnin osalta myös HAMKissa hyvin huolestuttava. Eli oppimiskokemuskysely antaa tuloksia opiskelijoiden kokemuksesta, oppimisesta, opetuksesta ja hyvinvoinnista, mutta ei kerro mitään syitä, mistä ne kokemukset johtuu. Ja olennainen osa, mikä seuraa näitä tuloksia, on se, että käydään keskustelua opiskelijoiden, opettajien, koulutuksen ja johdon kanssa, että löytyykö jotain sellaista, mitä pitäisi kehittää opetuksessa tai oppimisessa tai koko organisaatiossa. Tänä keväänä on jo käyty keskusteluja näillä opintojaksoilla, missä kyselyä kerättiin opiskelijoiden ja opettajan kanssa. Meillä onkin pari opettajaa, jotka kertovat kommenttejaan, miten he kokivat tämän palautekierroksen. Palautetilaisuus itsessään oli tosi hyvä, semmoinen kokoava tietokoonti, mutta toimi myös tosi hyvänä pohjana jatkokeskusteluille opiskelijoiden kanssa. Tänä vuonna opiskelijat on paljon pohtineet omaa oppimistaan ja erilaisia tapoja opiskella ja palautetilaisuudessa he sai tietoa tästä syväsuuntautuneesta oppimisesta ihan käytännön tasolla ja sitten myös nämä teemat kytkeytyy opiskeluhyvinvointiin, mikä on myös ollut iso teema tänä vuonna. Että koin, että he sai paljon tietoa tästä tilaisuudesta. Mä koin ne palautetilaisuudet kyllä sillä tavalla hyödyllisenä ja hyvinä, että Julia oli siihen hyvin valmistautunut ja ne materiaalit oli hyvin selkeät siinä, mitä hän siinä esitteli. Että se oli tosiaan niin kuin helppo seurata ja mukavalla tavalla niitä sinne esitti, ja ne on semmoisia tärkeitä niin kuin monenlaisiin niin kuin hyvinvointiin ja muuhun jaksamiseen liittyviä kysymyksiä, jotka on hyvin tärkeitä ylipäätään siis, niin opiskelijataitoja ja tietoja, että niistä puhutaan, niistä keskustellaan, niin samaten myöskin tulevia työelämätaitoja, että mitä me itsestämme huolehditaan ja miten asiat sitä aina niin kuin etenee, miten niitä hoidetaan, miten ollaan niin kuin dialogissa, jotta voidaan kehittää asioita. Näissä tilaisuuksissa, missä tuloksia on nyt käsitelty yhdessä opiskelijoiden ja opettajien kanssa. Opiskelijat ovat tuoneet esille hyvinkin konkreettisia ehdotuksia, miten opetus tai organisaatio voisi tukea heidän oppimistaan ja hyvinvointiaan.
Yksi melko yleinen kommentti on ollut se, että moduuli ei tunnu muodostavan ihan selkeää kokonaisuutta, jolloin linjakkuus kärsii. Sitten on tullut myös esiin hyvin semmoisia konkreettisia asioita, kuten että deadlineit eivät tulisi olla samana päivänä, koska se stressaa ja aiheuttaa suurta kuormituspiikkiä. Eli opiskelijoiden hyvinvointi ja kokemus siitä oppimisesta muodostuu hyvin konkreettisista asioista siellä opetuksessa. Näitä pohdintoja jatketaan yhdessä HAMKissa koulutusten ja opiskelijoiden kanssa. Kiitos nyt kaikille, jotka ovat osallistuneet tähän prosessiin.